tiedätkö oot ihan niin ja fiilan sua ihan liikaa. Haluun tarjoa kivan illan olla sun. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jan Ylöks. Ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on videovlogi. Päiväkirja. Ja no, mä en oo. Nyt mä olen matkalla himaan jälleen ja joo, onks täällä joku asfalttiremppa menossa? Oh. Joo. Joo, se on nyt sitten tiistai 17. päivä syyskuuta. Et. Joo, taas on sitten se loppuilta, sitten on ihanaa vapaa-aikaa. Muina kuin Janskun kanssa treenataan sitä sitä huomista keikka varten.
Joo. Paprikapannu ei näkynyt tänään. Ai niin, se livekin pitäisi tehdä tänään. Ja mut joo, se on sitten moi. Hyvää syyskuuta, nyt on syyskuu ja tilatkaa kanava. Syyskuussa tulee joka päivä videoita kello jotain, en tiedä vielä. Mutta syyskuussa tulee, välillä tulee, ei aikatauluilla, välillä taas tulee, mutta joo. Hyvää syyskuuta ja tilatkaa kanava, please, tämän kerran.